Tällä videolla minä nostan esiin 5 asiaa, joiden avulla sinä voit suojata itseä narsistisen kaltoinkohtelun uhriksi joutumiselta. Uhri on tosi kova sana, mutta se kuvaa sitä, että me joudutaan tilanteeseen, johon me ei alun perin haluttu, jossa me ollaan ilman omaa syytä. Narsistisella kaltoinkohtelulla taas tarkoitetaan suhdetta, jossa tapahtuu erilaista väkivaltaa sen eri muodoissa, esim. Henkistä, fyysistä, taloudellista, seksuaalista väkivaltaa. Siellä on alistamista, nöyryytystä, halventamista, uhkailua, kiristämistä, pelottelua, sairaaloista kontrollia, henkisen ja fyysisen vapauden rajoittamista, psykologista manipulointia, normaalien tarpeiden ja toiveiden ohittamista, kylmäkuumakohtelua, uhrin syyttämistä teoista, joita kaltoinkohtelija itse tekee, ja uhrin reagoinnin vähättelyä kaltoinkohtelu. Eli tässä 5 keinoa, joilla sä voit suojata narsistisen kaltoinkohtelun uhriksi joutumiselta. 1. Muista aina, että sua pitää kohdella hyvin. Se kuuluu sun perus- ja ihmisoikeuksiin. Hyvä kohtelu, se tarkoittaa muun muassa sitä, että sua kunnioitetaan ja arvostetaan omana itsenä. Sun mielipiteitä, tarpeita ja toiveita, niitä kuunnellaan ja niitä otetaan huomioon. Ja sulla on henkisesti ja fyysisesti turvallinen olo toisen ihmisen lähellä. 2. asia. Ole tietoinen siitä, kuka sä oot, mitä sä tarvit ja mitä sä haluat. Ja tää voi muuttua ajan myötä. Se, mitä sä halusit vuosi tai 5 vuotta sitten tai tarvit tai minkälainen sä olit, niin tää muuttuu ajan myötä. Hyvä itsetuntemus, itsetunto, itseluottamus suojaa narsistiselta kaltoinkohtelulta, koska hyvin itsensä tuntevaa ihmistä, joka luottaa itteen ja tietää, että minä olen riittävä tämmöisenä kuin minä olen ja minua pitää kohella hyvin, on paljon vaikeampi manipuloida kuin sellaista, joka näistä ei niin ole perillä. 3. Nimeä tärkeät elämän arvot ja pidä huolta, että ne toteutuu. Narsistisessa ihmissuhteessa on vaarana päätyä elämään pelkästään sen narsistisen ihmisen toiveiden, tarpeiden ja elämän arvojen mukaan. Silloin kun me ollaan tietoisia omista elämänarvoista, eli asioista, joita me ehdottomasti tarvitaan, jotta me voidaan voida hyvin, esim. Luottamus ja rehellisyys, niin meidän on itse helpompi toimia jämäkästi missä tahansa ihmissuhteessa. No sitten 4. asiana, niin nimeä rajat ja pidä itse huolta siitä, että sinä itse kunnioitat ja noudatat näitä rajoja. Narsismiin kuuluu olennaisena osana ja piirteenä rajattomuus. Ja narsistisessa suhteessa täytyy pitää kiinni leijonalailla rajoistaan, hokea niitä satoja, tuhansia, miljoonia kertoja, eikä se siltikään tarkoita sitä, että ne siellä toteutuisi. Tämän vuoksi on ensisijaisen tärkeää pitää itse huolta omista rajoista sen sijaan, että vaatisi jatkuvasti niin kuin vaikka juuri tämä narsistista persoonaa niin kuin pitämään kiinni mun rajoista. Se ei ole hänen tarkoitus, mutta se on sun tarkoitus ja mun ja meidän niin kuin oma velvollisuus ja oikeus. 5. viimeisenä asiana tähän tuon esille sen, että älä suostu pitämään asioita sisällä, vaan puhu avoimesti sun ihmissuhteessa tapahtuvista asioista. Älä häpeä. Puhuminen on sille hyvä niin kuin vastalääke. Avoimuus auttaa käsittelemään niitä esiin tulleita erikoisia tai outoja tapahtumia, mitä narsistiset suhteet tunnetusti on pullollaan. Luotettavilta ystäviltä on hyvä kysyä, että mitä niin kuin heidän mielestä tässä oikein tapahtuu ja miltä heidän mielestä nämä asiat kuulostaa. Joskus ulkopuoliset näkee paremmin, mitä on tapahtumassa tai tapahtunut, koska ne voi katsoa asiaa neutraalimmin. Erityisesti silloin, jos me ollaan ihastuttu tai rakastuttu, niin se voi aiheuttaa sen, että me ohitetaan vakavia ja ilmeisiäkin varomerkkejä.